Miltä näyttää 5-vuotiaan unelmapäivä? Lähdetään ottaa selvää. Kiitoksia, kiitoksia. Herrasmiehenä tuli tavaamaan oven. Moi. Moi. Sulla on tänään unelmien päivä. 5-vuotiaan unelmapäivä. Mitä se sisältää? Mä haluaisin mennä leikkimaihin ja paikkoihin. Jaha. Mutta mä ostan kuitenkin ainakin leikosetteja. Ja haluan mennä parturiin. Niinkö? Joo. Mitä sä haluat parturissa tehdä? No, mä haluaisin hienon kampauksen. Hienon kampauksen? Niin. Voi että. Mikäs olisi sun unelma aamupala, jos me mennään tuonne kauppaan? Haluat, lähdetäänkö yhdessä katsomaan, mitä sä söisit? Joo. Niin, en pystykään. Siinä suksi videossa mä näin, kun mä katsoin YouTubet, niin mä näin, että tekitte suksi video, missä te kävitte suksi. Silloin siinä videolla, kun te kävitte siellä yhdessä. Aha, okei. Joo, täällä jutellaan siis siitä, kun mä tulin vähän hitaasti portaat alas, että Miki sanoi, että eikö mun polvi mukaan ole jo kunnossa. Kun patolla kesti niin kauan, niin mä kerkesin olla aamupalaa, niin sen takia mä otan kanssa. Rakas, meillä meni vähän pidempää tulla, kello on siis nyt 11. Hei. Niin Miki on kerännyt jo syömään kananmunan ja leivän aamupalaksi, nyt me lähdetään hakemaan hänelle, mitä hän nyt ikinä haluaakaan tuolta. Mitä sä haluat? No vaikka kalkkipussi ja sitten mä otan sitten vielä kokiksen. Okei. Mutta se on hyvä valinta ja saa ottaa sen. Mä otin kuulemma hänen lempparisalaatin ja se on kuulemma hyvä valinta. Mä saan ottaa sen. No, ei minä päätä, mitä sinä syöt. Okei, no niin. Minä nyt saat itse päätä, koska sinä olet aikuinen. Selvä, kiitoksia tästä. Kiitoksia. Joo. Jatketaan matkaa. Onko se, miten se on mukaan vähän juotu? Näytä. Oho, niin onkin, kattokaa. No elää sitä, elääkö sitä takas sinne laita, vaan viedään sen myyjälle ja nyt kaivat sieltä uuden tilalle. Okay. On pakko ottaa tämä. Eikä ole pakko ottaa, Tseroa, siellä on. Mä voin täti voi jättiä sun. Täällä ja Jasmin saa tän. Okay. Koska en mä halua, että Jasminille jää ilman. Niin, sä oot hieno veli, hyvä. Mä kerron minkä mä otan. No kerro. Mä voin ottaa ton, missä on toi 4 maksaa toi. Tämä? Joo, se. Omarpussi. Mä voin ottaa jäätelön. Ai jäätelön, otappa. Niin kun nyt on kylmä, niin tällä toi ei jäänyt niin nopeasti. No olipas siinä teoria. Joo. Tämä on hänen lemppari. Niin. Toi oli munkin lapsuudessa mun lemppari. Oliko? Oli. Joo. Nyt me ollaan menty kaupassa pois ja nyt me lähdetään nyt kotiin. Äitille. Mikä oli äsken niin sulonen tuossa kassalla, kun se sanoi tolle myyjälle, että mulla on sen takia nämä herkut tässä kädessä, koska olen syönyt tänään jo aamupalan. No niin. 5-vuotiaan unelmapäivään näköjään kuuluu paljon herkkuja. Joo. Mä taisin ottaa näitä, kun mä syön aamupalaa. Kyllä, se on silloin sallittu. Niin, koska ei ennen aamupalaa saa syödä kalkkia. Se on totta. Koska sitten ei jaksa syödä sitä aamupalaa. Niinpä. Jasmin on täällä ulkouluttamassa niiden uutta perheenjäsentä. Niin. Boppis. Tässä on meidän koira uusi. Se on ollut joku pari viikkoa täällä. Niin. Joo. Aivan ihana. Me ostettiin sullekin buffet jäätelö ja sitten limua. Tämmöinen jäätelö. Miki! Ei tule nopeasti. Nyt mä syön jäätelöä tässä. Kiitos tästä ilmoituksesta. Me ollaan Jessin kanssa tässä juomassa. Ihanaa. Niin ootte. Me juolaan. Mä juon tämmöstä ja Jesse juo kahvia. Joo, kyllä. On hyvä. Onko hyvä? Mhm. Kyllä jaksaa näitten jälkeen. Niin. Niinpä. Sen takia pitää aina juoda ja syödä hyvin, että jaksaa aina kaikki. No mä haluaisin mennä viimeisenä palaturiin kuitenkin, mutta mä haluaisin mennä nyt kauppaan ostaa leikosetin. Leikosetin? Triplaa. Mitä sä haluat, että sun hiuksille tehdä? Mä haluaisin kuitenkin jonkun värin mun hiuksille. Värin? Niin. Katso, kuka tulisi taakse? Mä haluaisin värin ja kampauksen. Äiti siellä puristelee päätänsä. Joo, otan hemmotteen.
Mutta en mä tiedä, otatko mä väliin, kun ne on ehkä koko 18. Niin mä luulen, että 5-vuotiaille ei laiteta väriä. Vaikka niin. Se unelmapäivä olisikin, niin mä en usko, että kukaan lähtee tuohon hulluuteen niin. Mukaan. Koska mulla olisi idea. Koska mä mietin sitä, että onko se koko 18 tai 12. No mutta et sä siltikään sitä saisi, sä oot 5. No niin, sitten jos mä oon 18, niin mä saisin mennä ihan milloin mä haluaisin niin. Ei mumi, sä et kuule tule mua. Leikataan sut kaljuksi. Ei! Se olisi tosi hyvä. Sitten mä en oo menos hoito. Seppu kalju. Miksi? Miksi? Mä en halua kaljuksi. Mä haluun sen, se Cobra Kai, niin sen iloinen ja samanlaisen. Ja sitten vähän musta tuhun ja sitten vähän punaisen tuhun. Ja sitten siinä tulee Cobra Kai! Haluaa tällaisen punaisen. Toi jätkä sitten. Se on vähän sun näköinen sitten sen jälkeen. Saako mistään tarvittuit sipsejä? Tuolla, mikä noi on noi takissipsit? Saa varmasti. Haluatko sellaisia? Joo. Mä haluaisin maistua amerikkalaisia elkkoja. Niin sellaisia noita takisjut. Mennään maistamaan vaan. Pannu käteen sitten. En taitas. Mä löysin tuolta pyörän kanssa. Niin, et ite et oo pyöritellyt sormilla sitä. Etkö? Selvä. Käypä laittaa hei tota sukat päälle, niin lähdetään sinne Amerikkakauppaan. Kuuluisko sun unelmapäivää tädin hartioiden hierominen? Joo. Ai että oot kiltti. Sulla on aika tahmeet kädet vaan ja vähän hiuksia. Nää on mun kengät, ei sun. Miki. Et sä voi lähteä tädin kengille, annapa tänne. Taas varastat tänne. Joo, se tykkää aina viedä kaikki mun kengät. Sitten se tarjoaa mulle se haisevia kumisaappaita. Hei, löytä kuva äiti. No enkä kuvaa sun äitiä, jos se vaihtaa vaatteita. Kun siinä on tissit päällä. Hei! Meillä on se merikaikus. Wow, oli aikamoinen esitys, nyt mentiin. Sun äiti on meidän kuski. Mä menen kauppaan ja sen jälkeen mennään hoploppiin. Hoploppi taitaa olla sun niinku semmonen tething. Niin, tething. Onks hoploppi sun lempparipaikka? Joo. Mut nyt mennään eka hakemaan niitä sun jenkkiläisiä karkkeja. Takis. Mä varmaan pilon sen sitten, jos ne on liian tulisia. Ei ne oo yhtään tulisia musta. Don't you need to feel so fix without me. Miks olen täältä tätä paskaa? Ellei mä miettin, jos se mä laittais tauluja. Moi, nyt me ollaan tässä kaupan mielessä nyt. Me mennään tonne Hello America kauppaa. Joo. No, ne on sitten aika pitkiä ja tulisia. Pitkiä ja tulisia. Mä vähän aina tulisia kuten. Eikä ole. On sulla paljon seuraajia. Ei ole. Mulla on muutama vaan. Ei ole. Sulla on ainakin 1000 yli. Eikä ole. On. Triljoona kiloa. Mitä siellä löytyy noin paljon energiaa? Sanotte. Mikä on? Kato, löytyy. Täällä on erilaisia. Täällä on niinku sinisiä, sitten on vihreitä. Nää on vissiin vähän tulisempia. Mitä sieltä lähti? Mä taisin ottaa tämmösen. Taisit ottaa tämmösen. Se on Mr. Beast. No mitäs Mr. Beast sanois? Mitäs se sanois? Sä haluut semmosen vai? Herra jumala. Onpa makee. Joo. Kato, vau pesu sieltä. Mikä saaks mä toisen? Et. Mikä se on? No tämmönen, mistä voi juoda. Mutta mä haluaisin Jasminillekin. Ai haluat Jasminillekin? Hei ja tota niin tää löytyy tää liike myös netissä. Mä laitan ton verkkokaupan tohon, niin jos te ette asu Helsingissä, niin pääsette kanssa itse shoppailemaan. Lapsena mä söin tosi paljon näitä, kun mä asuttiin Hondurassa. Pitäisikö ottaa yksi? Tänne on tullut Kim Kane energiajuotavat. Maksaa 10 euroa kappale. Näitä mä otan kappaletta testiin. Vauva. Ne vauvat syö tämmöstä. No aika hyviä kuule. No
Niinkö? Niin. No niin. Mitä se ei ole? Ei se ole vauvojen. Otetaan tämmösiä outoja tikkareita. Sitten lähtee banaana karamelli. No nyt mä taidan ottaa slaimia. Ai taidat? Joo, mä olen ämmyttää slaimia. Onks sä ikinä maistanut primea? En oo maistanut ikinä. No kyllä mä oon maistanut sitä purosta, mutta se oli pahaa. Miks tää? Koska äiti tykkää enemmän siitä. Tänne naiset. Sitten vielä tällainen. Mä en ota tuolla. Se on, oh! Miki, siinä on no ei se nyt niin paljon painanut. Mä? Kaksi kappaletta näin. Hyytölö, jauhetta. Kaksi kappaletta. Noniin, nyt on ostokset tehty. Joo. Ja tota, niin me lähdetään nyt seuraavaksi Hoploppiin ja me mennään sitten sen jälkeen näyttämään teille vähän mitä me ostettiin, kun päästään tonne siskon luokse ja makutesti näihin tuotteisiin. Siellä se Minion stepastelee. Saavumme Driplaan. Mutta siellä on kaikkea kivaa ja liekolla kuva. Me tittiin äsken Jesseä tuolla parkkihallissa, niin Miki huusi täysin. Ja Jesse, Patu on täällä, täällä! Vilkutti kättä. Oli semmonen kälätys, että kyllä tunnen. Me tittiin äsken Miki, että minne ihmeessä on mennyt, niin opetan nyt. Mitä sinä haluat? Shopping. Ei me mennä, Sapu. Ei me mennä. Ei me mennä. Ei me mennä. Palas ravintolaikki. Okei. Okay. Tykkääks sä? Sä oot vielä avannut. Avaa vaan. Haaveileksä tulevaisuudesta? Mitä sä mietit äsken? Elämää. Mitä? Elämää. Kattelin, että mitäs täällä on. Oi. Ja mitäs täällä tapahtuu? Miks tuossa on loimia? Tässä on meidän safkat. Mä otin kanalla ja sisko otti jättiravuilla. Mulla ei sun niin. Hei Pikachu! Ei se oo Pikachu. Hei Pikachu! Ei oo Pikachu! Pikachu! Lähetäänkö? Ei oo Pikachu! Joo, lähetään meni. Mitä sä teet? Hei, onko? On! Isoin! Mitä? Oho! Siis kuinka iso tää on? Kuinka iso tää on? Iso! Oliks noin kiva juttu? No niin, onko täällä jossain tietä ulos mennyt? Nam nam nam, Oreo jäätelöt. Onko kivaa? Sulla kivaa. Oho! Ai, tää on kuin totani deja vu. Tän takia mä tuon aina näihin mun. Joo, ne kuuluu olla siellä. Mitä raksin niin? Mulla on ne kädet sinne väliin. Mulle ai, ai, ai. Hölli. Kyllä hölli. Sitten Miki tuu! Ai! Pitäisikö meidän lähteä? Joo, mä menen yhden kerran Altinan tonkuun. Haluaisitko sen jälkeen mennä sitten sinne parturiin laittamaan sen sun hienon kampauksen? Joo, mä olisin irokeesi. Irokeesi? Tiedätkö se, sen Hofkin siitä Cobra Kaimista? Vaikka mä en oo kattonut sitä, mutta kuitenkin mä tiedän, koska mä oon nähnyt YouTubeen. Niin sä haluut semmose? Ja Liki on kertonut. Jep, no niin, moi. Noin. Siis toi poika petkutti meitä. Se sanoi, että se laskee yhden kerran ja tulee takas. Ja se ei oo laskenut kertaakaan, vaan se vaan lähti tonne. On... Auta sit muakin. Mä auta, ota se pois.
mä autoin yhtä tyyppiä. Joo. Ketä oli tuolla, ketä ei löytynyt sen äiti. Se oli tosi hienosti tehty. No niin, nyt mä mennään seuraavaksi lepaikkaan. Minne? Leikopaikkaan. Poliisisetti. No niin, nyt me mennään sitten kassalle ja meinaatko kokoot ton tänään? Joo, mä näen kokoot ton tänään. Nyt me lähdetään katsomaan seuraavaksi äijän fledaminttiin. Miki kysyi ihan itse äsken aikaa. Ei valitettavasti ollut semmoista spray-väriä, mutta irokeesin kuulemma nyt meinaa itsellensä hoitaa. Irokeesi on hieno juttu. Hieno juttu. Ja me käydään hakemaan sitten juhlamaailmasta, josta on semmoinen spray-maali, niin sitten värjätään sun hiukset punaiseksi. Onko se punainen väri, mikä sä haluaisit? Joo. Tuohon tuli äsken joku asiakas, joka käveli Mikin ohi, niin Mikki oli vaan, minä taidan mennä. Silloin oli aika varattuna. Sinä vaan kävelit tänne sisään ja kysyit itsellesi irokeesia. Sinä odotat. No niin. Mitäs toiveita tosiaan? Joo, no, mä haluaisin, mutta ei irokeesi. Että se on punainen. Te voitte hakea sitten jostain kaupasta sitä väriä ja laittaa sinne kotona. Miltä näyttää? Hyvältä. Hyvältä. Se ei ole niin selkeä tuolla toi. Miki haluaa molemmin puolin tommoset. Oi, mä sain susta sähköisku viivat tohon. No niin, tässä on mun rokkitukka tästä. Rokkitukka! Molemmin puolin menee noi viivat. Näytäpä toinen puoli vielä. Noin. Ja sit me käytiin ostamassa punaista spray-väriä, niin laitetaan sitä seuraavaksi sulle. Hei, älä kaukkari pidä silmille. Oi! Wow! Nyt voit avata silmät! Wow, Mikki! Hieno! Onko? Laitetaanko lisää? Joo, vähän enemmän. Niinku tähän ylös ja sitten tähän näin ehkä vähän. Tuohon piti laittaa vielä ja... Joo, tässä ei nyt kauan. Olisiko nyt hyvä? Tässä on, nämä on ne ekat, mitä me maistetaan nyt. Joo, tässä näkyy kaikki, mitä Miki valitsi tuolta kaupasta. Nämä hyytelöt, ne varmaan tekee äidin kanssa sitten myöhemmäksi. Kyllä. Joo. Ja mä otin erikseen testiin tämän Cheetos-pastan ja sitten nämä legendaariset Kim Kane. Edelläkin joutuvat ne vielä Markukselle ja sen tyttöystävällekin tämmöistä. On, ja kuule kalliit, 10 €. Onko siellä mitään liljoona? Sitten maistetaan. Mm. Semmoiset limetakot. Maistakaapas näitä vielä. Musta vähän poppia. Joo. Seuraavaksi saatte maistaa näitä guacamole-takiksia. Nää on hyviä. Onko? Mun mielestä noi oli vähän hyviä. Joo, mitäs noi? Nää on hyviä. Mä oon paljon makeampia. Maistakaa te. Joo. Nää maistuu kyllä. Oi, no ihani. Seuraavaksi teillä on täällä molemmilla nää OMG Bubble Tea. No niin. Sitten kaadetaan ne tonne sekaan. Ui juma. Niin. Nää on hyviä. Hyviä. Pallot tulee ihan yllätyksellisesti. Ihan yllätyksellisesti. Maista sä sitä. No niin, vois joku ottaa vaan nopeesti. No niin. Aika sitä nopeesti. Sitten Ice Pop Prime. Liian hyvää. Limpparia. Joo, toi pama otetaan tommonen palas. Okei, sitten. Mitä sä jos niin tätä? Tää on ihan hyvä, mutta... Mun mielestä oli tosi hyvää. Tuo maistuu semmoiselta tosi freshiltä mansikalta. No niin, nyt on tää paupesusien joulu. Tämmöset hampparit ja tämän innoittamana Miki haluaa katsoa paupesusieltä tämän jälkeen. Sitten on tällaisia erilaisia tikkareita. Minkä värin otatte? Tuo aika on hyvää. Niin tuntuu. Tää on hyvää. Tää on ihan... Tää on hassu, tänne... Tikkaritten idea on siis se, että sä voit tehdä näistä just sen näköisen, kun sä haluat. Onks sulla Miki ollut kiva päivä tähän asti? Miki! Mitä sä siinä teet? Kovistelet. Siisti tyyli. Mitä teet työksessä? YouTubettaja. Ai sä oot YouTubettaja? Joo. Pistähän tuohon käteen. Mäkin oon.
Aleta roikkuu. Hei! Pistä tuohon käteen. Ja aloitetaanko näin nyt? Aloitetaan. Eli aloitetaan ykkösestä. Mm-hmm. No niin, nyt mä voin opettaa teitä, kun sulla... Sulla on niin, liian nuori lapsi. Nuori! Liian vanha. Siis on hensomat. No niin, tämmöttiin näitä rakennetaan näitä leekoja. Mitä se Poppis tekee siellä? No niin! Nyt no niin. Sun pitäis vähän äkkiä laittaa nämä sinne. Hyvä. Sitten laitetaan se siihen. Noin, tänne pitää mennä kynsihuoltoon. Niin, kattokaapas. No niin, nyt auto on valmis. Aika hienoa. Sinne voi laittaa tota, niin pahat tyypit sitten putkaa. Niin laitetaan losvat sitten menokseen teidän seinään. Me ollaan, laittakaa peukut pystyyn ja kattokaa meidän videoita. Kyllä. Ja kattokaa tää video ja laittakaa tähän videoon peukut pystyyn. Mutta siinä kestää aika kauan, kun me tehdään videoita. Miksi? No, koska mulla on vähän arestia, niin... Onko sulla vähän arestia? Niin, mutta kyllä niitä tulee kuitenkin. No niin, kiitos, että katsoit tämän videon. Me nähdään taas. Moi moi! Moi taas!